Meidän erikoisuushan on tämä meidän todella koukuttava asiakasohjelma. Yksi risti saksi. Että mitä useammin sä käyt, sitä enemmän sä maksat. Mutta joillain kerralla sä saatat oikeasti saada sen hiusten leikkuun, niin monet tulee sitten sen toivossa uudestaan ja uudestaan. Yleensähän kampaamossa käytetään näitä tavallisia peilejä, mutta meillä palturikampaamon leikkauksessa ajatellaan, että tämä meidän itse suunnittelema peili antaa paremman kuvan meidän toiminnasta. Mutta eihän tätä nyt ole leikattu. Kyllä, se on nyt leikattu. Eli jos vielä avaan tätä... Mutta eihän se pidä paikkaansa. Kyllä, se pitää paikkaansa. On ihan selvä, että jos nyt katsot, että ei ole leikattu, niin sitten ne pitää leikata.